ja varpaiden välillä kuin ankalla. Äsch. Joo. Sitten se järvi meni jäähän ja se jäi sinne se ukko. Vai semmosia se Elias setä menee kertoilemaan? Kiven pyörittäjän kiven sisuspa on kultaa. Hepe. Kultoo se on sisältä. Keltaista kun maatiais voi, eikä kenelläkään kuolevaisella on lupa sitä halakasta, muuten tulloon rieno. Joopa. Elä huopo. Kuule, Hanna. Tyttö, mie vähän huosta sinulle. Omasta mielestäsi on tärkeä ja etevä. Mutta jos sie näkisit itse tarpeeksi korkealta, niin sie olisit yksi muurahainen, joka pyörittää kiinni. Me ollaan pyöritelty meitä näillä peltosärkillä ihan kaiket kiviä. Esi-isät se aloitti ja myö jatkettiin. Silti nämä pellot on täynnä kiviä. Niitä pullaattelo uusia koko ajan mua sisästä. Meidän elämä on ollut yhtä tyhjää hosumista ja töytäillä.